Me katsotaan, että mikä on nainen. Kun Jerry yrittää selvittää varmasti totuuden kaikesta, Jerry the luotettava mies, niin nyt me selvitetään, mitä Jerry selvittää. Sinulla on livessä nyt siis naisen etsintää. Joo. Mikä on nainen? Naisen voi määritellä monella eri tavalla. Voidaan käydä läpi ne useammat. Eli vaikka... Niin, voi. Kysymys kuuluu, mikä on järkevin tapa määritellä? Biologinen, sitten sukupuoli-identiteetti. Kysymys kuuluu, että mikä niistä on järkevin? Mihin niistä kannattaa eniten luottaa, kun puhuu sukupuolesta? Ja tähän niin kuin vastaus on, että sosiaalinen sukupuoli on ehdottomasti järkeenkäyvempi sosiaalisessa yhteiskunnassa. Minkä takia biologia olisi merkittävämpi määritelmä? Ei me tehdä biologialle hirveän paljon. Mutta mehän nähdään sitten, että miksi sinä vahvistat? Mikä se mies on? Mikä se määritelmä sille miehelle? On sosiaalinen käsite. Nyt puhutko biologisesta vai puhutko... Ei, mä puhun vaan siitä. Ei. No, musta tuntuu, että porukka aina ottaa väärän linjan, kun ne keskustelee tästä, niin kuin, koska mä oon aina oikeassa. Ja kun mä sanon, että ihmiset ottaa väärän linjan, niin mä oon aina oikeassa. Paras lähtökohta keskustelulle on, että mikä nyt on se järkevin tapa määritellä. Siitä voisi keskustella hetken. Ja sitten todeta, no tämä on minun mielestä se fiksuin tapa määritellä. Ja sitten puhu siitä. Jos joku esimerkiksi identifioituu naiseksi, niin mikä se nainen on? Miksi hän identifioituu? Ihmiseksi, joka kokee olemansa nainen. Ihminen, joka toteuttaa naisen oletettua roolia yhteiskunnassa. Ei tämäkään ole vaikeeta. Musta tuntuu, Jerry kysyi tätä ihmisiltä, joille ei ole tähän automaattista vastausta. Mutta mä oon Jerry, siis... tuu juttelemaan mun kanssa. Meillä olisi kerrankin pitkästä aikaa, meillä olisi oikeata juteltavaa. Jos sä meinaat kaikilta kysyä tätä, niin tuu kysyä siltä, joka... Tiedäks, osaa. Mä nukkuessa voin vastata tähän. Sama kuin olisi norsu, jolla ei ole kärsää. Me määritään norsu eläimeksi, jolla on kärsää. Ja sä saat, ei voi olla. Ei, koska on myös norsuja, jolla ei ole kärsää. Vaikka olisi yksi tai kaksi. Huomaatko siinä sen ristiriidan? Ei, koska silloin sanotaan edelleen, norsuilla on yleensä kärsää. Voi olla myös norsu, jolla ei ole kärsää. Näin ollen norsulla ei ole aina kärsää. Mutta puhutaankin, siksi on termi niin kuin sukupuoli-identiteetti, koska ihmisen mieli... Pavel ottaa tosi huonon reitin käydä tätä keskustelua. Mä en tajua, miten Jerry ymmärrä sukupuolen sosiaalisuutta, kun hän itse puhuu jatkuvasti miehekkäistä naisellista piirteistä, jotka ei mitenkään liity biologiaan, mutta silti on osa sukupuolta, koska se esittää tyhmää. Ei kukaan ole näin tyhmä oikeasti. Se esittää tyhmää. Se on sille kannattavampaa. Jos se hyväksyisi sen, että tämä sukupuoli on sosiaalinen, Niin yhtäkkiä sen pienillä faneilla olisi mitään fanitettavaa. Synnyttää, koska sukupuoli-identiteetti... Se griftaa. Mikä on määritelmä sanoen nainen, kun sä käytät sanoen nainen? Mikä on se nainen? Justa se sano. Ihminen, joka identifioituu naiseksi. Justa se sano. Onko sulla kuulossa vikaa? Se on sukupuoli-identiteetti. Se on moninainen. Sä yrität sellainen, että sano minulle, miltä omena näyttää. No omenat on monen eri värisiä. Miltä nainen näyttää. Sama jos mä kysyisin, että mikä on omena, määrittelee omena. Kyllä, mutta tämä onkin helpompi, koska omenalla ei ole mieltä. Mutta mun pointti oli, että kun sä yrität sanoa, että... Ei, tämä on sana ihan samalla tavalla kuin omenakin. Okei. Okay. Tämä ei ole millään tavalla eri, koska sanoilla on oltava määritelmä. Niin, mutta sä yrität niin kuin yksinkertaistaa monimutkaista asiaa. Ja siksi siihen tulee semmoinen, että no eihän se nyt näin voi olla. Mutta se on monimutkaisempi asia. Se on monimutkainen asia, jonka voi yksinkertaistaa. Jos joku kokee olemassa nainen, niin se on nainen. Very simple. Ollaanko me siinä samaa mieltä, että sanoilla on oltava määritelmä, jotta niitä voidaan... Ei, sanoilla on määritelmiä, jotka välttämättä ei ole supermerkittäviä, mutta se, millä me haetaan määritelmiä, on se, että ne olisi mahdollisimman merkittäviä. Sen takia naisen määritelmä, jonka voi, tiedättekö te, tulkita oman vapaan tahdon mukaan, sen takia mä lähtisin käymään keskustelua just siitä suunnasta, että mikä on se fiksuin tapa määritellä sukupuolta. Onko meille relevanttia tietää ihmisen biologia tai tuntea sen anatomiaa? No ei siinä kohtaa, kun ei olla hinkumassa pillun perään, jos me puhutaan vaan naisesta. Ei meidän tarvitse miettiä tissejä pillua, me vaan mietitään, että millainen nainen on, mitä nainen toteuttaa sosiaalisessa kontekstissa meidän sosiaalisessa yhteiskunnassa. Ei me mietitään, että missä asennossa käy pissalla. Ei me mietitä, onko sillä menkat kuukauden välein. Ei ne ole merkittäviä asioita meille. Ne on ehkä sille yksilölle itselleen merkittäviä, mutta ei ne ole meille merkittäviä, kun me jutellaan sen kanssa työpaikalla tai käydään leffassa.
ei tehdä biologialla anatomialla oikeastaan mitään. Se ei ole meidän ensimmäinen väline määrittely. Sen takia ihmiset pukeutuu ja ehostautuu oman sukupuoli-identiteetin mukaan, eli sosiaalisen sukupuolen. Hän käyttää, tai niissä on järkeä käyttää. Kyllä, siis totta kai. Mikä sun määritelmä on sanoen nainen? Jerry, se on vastannut sulle jo, ihan oikeasti. Nainen. Sä käytät paljon sanoa. Yes. Se sanoo, että jos sillä on naisen sukupuoli-identiteetti, miten sä, Jerry, ymmärrä sitä? Sä käytät jopa siinä kontekstissa, että joku identifioituu naiseksi tai mieheksi. Mikä niin. Se on sitten? Miksi he identifioituvat? Joku, joka kokee olemansa nainen. Haluaa, mutta mikä se on? Mitä on mies tai nainen? Mikä on nainen? Joku, no, joka kokee olemansa nainen. Naisesta, niin kuin mä sanoin, niin mä käytän siitä sukupuoli-identiteetistä. Niin kuin Jerry, niin kuin tämä esittäminen menee vaan, tiedät sä, niin pitkälle. Tämä menee vaan niin pitkälle. Tuu Jerry juttelemaan mun kanssa ihan oikeasti, niin kuin joku roti. Tuu juttelemaan mun kanssa. Mä tiedän, että sä oot loukkaantunut, mutta niin kuin tuu juttelemaan mun kanssa. Se on tosi monimutkainen ja mä ymmärrän, että se on vaikea ymmärtää. Se on hyvä, että sä kysyt. Ei ole kyse siitä, että on vaikea ymmärtää, vaan sä et ole antanut minkäännäköistä määritelmää edelleenkään sanoen nainen. Oliko toi sun määritelmä? Joku, joka kokee olevansa nainen, on Pavelin määritelmä. Sä voit hyväksyä sitä olla hyväksymättä sen, mutta se oli Pavelin vastaus. Et jos esimerkiksi mä puhun naisesta, käytän sanaa nainen, niin toi on se määritelmä. Onko meillä jokaisella oma määritelmä jollekin sanalle? Onko se... Kyllä. Nyt Jerry, sä oot asian ytimessä. Kyllä, meidän kaikkien käsitys siitä, mikä on nainen, on eri, koska me ollaan kaikki uniikkeja ihmisiä. Onneksi Minttu on samassa huoneessa nauraisi, kun mä sanoisin uniikki. Me ollaan kaikki uniikkeja ihmisiä, meillä kaikilla on omat ajatukset ja omat kokemukset ja omat käsitteet omassa päässä. Sille on yhteyksiä, miten me käsitellään sitä, että mikä on nainen. Meillä on tiettyjä odotuksia sille, mikä on nainen. Sen takia se onkin sosiaalinen käsite, ja sen takia me keskustellaan siitä, mikä on nainen, mikä on naisen määritelmä. Mutta loppukädessä kyllä, meillä kaikilla on eri käsitys sille, mitä tarkoittaa olla nainen. Nyt sä oot asian ytimessä, Jerry. Niin, mutta hyvinvointi voi olla tosi huonossa kunnossa. No, me voidaan ottaa yksinkertaisempi, esimerkiksi kana määrittelee kana. No mitä se määrittelee? Ei tavallaan se määrittelee, mutta kaikilla on sama. Älyttömän hyvä esimerkki. Ensinnäkin kana ei ole äärimmäisen selkeä. Meillä on sosiaalinen käsitys siitä, mikä on kana. Kana on niin kuin eläinlaji. Mutta me silti ajatellaan, että kana voi tarkoittaa muutakin kuin pelkästään eläinlajia. Ensinnäkin me ajatellaan, että on metsäkanoja, on kesykanoja, on kukkoja, on maatiaisia. On erikseen on silkkikanoja ja meillä on myös ruoka, joka on kanaa. Kaikilla näillä on yhteys toisiinsa. Mutta jos mä puhun kanasta, keskivertoihminen ajattelee valkoista kanaeläintä, semmoista valkoista, jolla on punainen heltta. Se on se, mitä keskivertoihminen ajattelee, kun puhutaan kanasta. Sitten jos joku jäbä on broilerikanalla töissä, niin se todennäköisesti ajattelee broileria. Jos on ravitsemusmestari, niin kuin Jerry, niin todennäköisesti ajattelee ruokaa. Kana on aika laaja käsite. Me voidaan ajatella, että kanalauma tarkoittaa porukkaa naisia, jotka juoruilee ja känättää keskenään. Niin kuin jälleen kerran, kun me puhutaan jostain yksittäisestä määritelmästä, niin me voidaan määritellä sitä aika monella eri tavalla. Ja niin kuin ei ole sellaista, niin kuin, jos sanot, että joku on kana, niin sä voit sanoa ihmistä kanaksi, koska sulla on joku käsitys siitä, millainen on ihminen, joka käyttäytyy niin kuin kana. Niin kuin tässä tullaan järjytään määrittelyyn. Tämän takia me pohditaan sitä, mikä on kaikista relevantein tapa määritellä asioita. Kanan relevantein määrittely riippuu aivan täysin kontekstista. Jos me puhutaan ruuasta, niin me puhutaan silloin kanan lihasta. Silloin se on relevantin tapa määritellä kana. Jos me puhutaan pihapiirin eläimistä, me puhutaan kanoista, jotka kuopsuttaa ja käy kylpemässä kukkapenkissä. Jos me puhutaan metsän eläimistä, niin me puhutaan todennäköisesti jostain fucking metsoista ja fasaaneista. Jos me puhutaan ihmisistä, niin me puhutaan todennäköisesti naisista. Että niin kuin tämän takia Jerry kontekstilla on merkitystä. Jos me puhutaan naisesta, niin me tarvitaan konteksti oikeasti sillä, että minkä kautta me puhutaan naisesta. Tämän kana Suomessa, niin sä voit myös sanoa, että juridisesti biologinen nainen tai henkilö, joka on korjannut sukupuolensa naiseksi. Jos sä taas menet Venäjälle, niin sä voit määritellä sen vain biologisesti.
Joo, sä menet Jerryn luokse, niin sama juttu. Sä sanoit henkilö, joka... Sun määritelmä on, että henkilö... Ei kun Jerry, sun kysymykseen ollaan vastattu. Onks, niin kun Jerry, onks tää nyt oikeastaan sun uusin grifti? Sä kysyt kysymystä ja sulle vastataan siihen ja sit sä esität, että sulle ollaan vastattu. Onks tää nyt sitä? Sinä, joka et ite vittu kykene vastaamaan kysymyksiin. Niin kuin Pavel vastaa koko ajan samalla tavalla kysymykseen. Henkilö, joka identifioituu naiseksi, joka on aivan täysin pätevä vastaus. Sinä, joka Jero on tunnettu siitä, että sä et vastaa kysymyksiin, esität, että Pavel ei vastaa kysymykseen. Tätäkö sä teet kaikkien kanssa nykyään? Onko tämä se, mitä sä teit 2,5 tuntia Esterinkin kanssa? Onko tämä niin kuin mitä mä, mihin mä törmään, sit kun me mennään katsomaan sitäkin? Et sä vaan kysyt kysymystä ja sulle vastataan ja sit sä esität, että sulle ei olla vastattu. Että niin kuin tämmöisen ihmisen kanssa... Ei kuulu käydä keskustelua tyyliin, että no jos mä nyt vaan selitän mahdollisimman hyvin, niin sä ymmärrät. Tää on retorista painia tässä kohtaa, ei mitään muuta. Niin kun tässä kohtaa sun pitää olla vaan hyvä väittelemään. Tässä kohtaa sun pitää olla hyvä paljastamaan se, että ihminen on niin sanotusti pahan tahtoinen. Se on ainoa, mitä tässä kohtaa enää tarvitaan. Sun ei tarvitsisi osata määritellä naista, että sä voisit paljastaa sen, että miten... niin kuin miten valheellisesti Jerry suhtautuu tähän totuuden nettimiseen. Sun ei tarvitse osata määritellä naista. Jos nainen on nainen, vaikka hän on mies, niin hän voi kisata silloin. Okei. Okay. Jerry sotkee tässä nyt asioita tarkoituksella. Tämä on fiksu retorinen keino. Ei. Urheilu on asia erikseen. Me puhutaan Jerry nyt vaan niin kuin normaalista ihmisten välisestä olemisesta, joka on 100% sosiaalista. Ja puhutaan siitä. Urheilussa sillä saattaa olla merkitystä, että mitkä kromosomit sulla on, kuinka paljon sulla testosteronia sun kropassa, sillä saattaa olla merkitystä. Mutta me ei puhuta nyt urheilusta, me puhutaan vaan yleisestä ihmisten välisestä vuorovaikuttamisesta. Urheilussa saattaa olla merkitystä biologialla. Ihmisten välisessä sosiaalisessa kanssakäymisessä ei ole. Kyllä sä tämänkin tiedät. Tämä on tämmöinen väittelykikka, mitä sä nyt käytät. Identifioitua siihen, niin kuin, identifioidutko sinä siihen? Mihin? Paraolympialaiseksi. En. Paraolympialaiseksi. Eikä siitä saa mitään merkitystä, vaikka mä identifioitin sen. Ei sillä, että pääsetkö sä, koska... Se määritelmä on sen verran helpompi, että sä katsot joka lihaksia, sä katsot luita, sä katsot tietyllä tasolla se voi olla motorista. Nyt sä katsot biologisia puolia, eikö niin? Joo, lihaksilla ei ole identiteettejä. Se, joka ei ymmärrä, mikä tässä keskustelussa on vialla, niin mä nyt väännän se teille rautalangasta. Ne, jotka ei ymmärrä, minkä takia mä koko ajan sanon, että tämä on tuskastuttavaa tämä, mitä Jerry tekee, että tämä on trollaamista. Ne, jotka ei ymmärrä, miksi mä sanon sitä, niin mä sanon sitä sen takia, koska täällä koko urheilu, keskustelulla ei ole mitään tekemistä tämän aiheen kanssa. Urheilulla ei ole mitään tekemistä sen kanssa, miten me sosiaalisessa yhteiskunnassa määritellään sukupuoli. Urheilulla on merkitystä ainoastaan kontekstissa urheilu. Urheilussa on omat sääntönsä. Vähän niin kuin Suomessa on laki, mutta sosiaalinen yhteiskunta on silti sosiaalinen. Ja meillä on sosiaaliset normit, jotka poikkeaa lajista. Meillä on eri määritelmiä eri paikoissa eri asioille. Ja kun me puhutaan vaan sosiaalisesta yhteiskunnasta, niin sillä ei ole mitään merkitystä, että mitkä on säännöt jossain urheiluliigassa. Ne määrittelee omat sääntönsä. Esimerkiksi joku urheiluliiga saattaa laittaa säännöt sille, että kuinka paljon sulla saa olla kropassa testosteronia. Mutta meidän yhteiskunta ei laita testosteronin määrälle kropassa mitään ylärajaa. Ymmärrättekö, jos ette aikaisemmin ymmärtänyt? Tämä on aivan täysin irrelevanttia. Sä oot mies. Se on totta. Joo. Me ollaan biologisesti mies. Ei, mutta... Se on totuus. Se on se tähän, yksi. Tähän Pavelinkin olisi pitänyt sanoa tähän väliin, että mut Jerry, mä en ole mies sen takia, että mulla on kulli. Niin kuin Pavel missaa niin paljon helppoja spotteja. Niin paljon Pavel missaa helppoa spotteja. Mun on vaikea sanoa mitään muuta kuin, että Paveli pitäisi tehdä parempaa työtä. Paveli puuttuu niin kuin se kyky olla yhtään aggressiivinen. Pavel on kiltti. Mutta niin kuin se, että on kiltti. Ja se, että on kiltti, ei niin kuin se... Me puhutaan kulttuurillisesta väittelystä tässä kohtaa. Sun pitäisi pystyä olemaan väittelyssä muutakin kuin kiltti, koska jotkut ihmiset on niin kuin Jerry,
eikä ole rehellisiä keskustelijoita. Että miksi sä käytät sanoja, jolle sä et tiedä, miten määritellään? No. Ja sit mä sanoin sulle, että okei, miten sanat määritellään? No, eli jossain kiinni tästä ideasta, että on sosiaalinen käsite sekä biologinen käsite, mutta molemmat tarkoittaa samaa. PS, on sä olet tyhmä, mutta en oikeasti tajua. Ei, sosiaalinen käsite ja biologinen käsite on kaksi eri asiaa. Täällä toisella puolella meillä on biologinen sukupuoli, jossa karkeasti on mies ja nainen. Sosiaalisella puolella on mies ja nainen jälleen kerran karkeasti jaettuna kahteen. Biologinen tarkoittaa sitä, millaisena me synnytään. Me synnytään todennäköisesti tyttönä tai poikana, sille, että meidät pystyy määrittelemään helposti tytöksi tai pojaksi. Se on meidän biologinen sukupuoli. Sosiaalinen sukupuoli on kaikki se, mitä tulee biologian ulkopuolelta. Kuten vaikka se, että mä tykkään rokkaa partaa, mä tykkään rokkaa kaljuu, mä tykkään rokkaa jopa vaimonhakkaajaa. Nämä on mun tapoja ilmentää mun sosiaalista sukupuolta, joka on mies, niin kuin myös mun biologinen sukupuoli. Jos mä olisin transsukupuolinen, mulla todennäköisesti olisi pitkät hiukset, eikä partaa ja ehkä joku röyhelöpaita, koska ne on niitä tyypillisiä tapoja, millä naiset ilmentää niiden sosiaalista sukupuolta, eli sukupuoli-identiteettiä. Transsukupuolisuuden koko pointti on se, että me tiedostetaan biologisen sukupuolen olemassaolo, me ei vaan pidetä sitä kaikista parhaimpana mahdollisena tapana tuoda sukupuolta esiin. Me ymmärretään, että meidän sukupuoli esiintyy sosiaalisessa yhteiskunnassa, tässä ihmisten yhteiskunnassa, se esiintyy sosiaalisesti. Meillä on tietyt roolit miehelle ja meillä on tietyt roolit naiselle. Aivoitellaan, kun meillä on tietyt roolit homolle tai heterolle tai vegaanille tai huippu-urheilijalle. Nämä ei ole kiveen hakattuja rooleja, vaan ne on oletuksia ja odotuksia, mitä meillä on tietyille ihmisryhmille. Ne on identiteettejä, mitä meillä on vaikka sille huippu-urheilijalle tai sitten sille homolle. Me odotetaan tiettyjä asioita. Ne ei ole 100% paikkansa pitäviä tietenkään. Kaikki me ilmennetään itteemme eri tavalla. Voi olla, että mä oon kalju vaan sen takia, että mä tykkään kaljusta. Sen ei tarvi olla sitä, että mä ilmennän mun miehuutta sillä. Se voi olla molempia. Mutta jos me ajatellaan kaljuu miestä, niin me ajatellaan, että se on kalju todennäköisesti sen takia, koska miehelle on ok olla kalju. Sosiaalisen sukupuolen pointti on vaan se, että me vaan ilmennetään meidän sukupuolta sosiaalisesti. Kuten vaikka muodilla, tyylillä, ulkonäöllä, meidän käytöksellä, meidän tavalla puhuu ja viestii, keiden kanssa me tykätään olla tekemisissä, millä tavalla me käydään keskustelua, kasvataanko minä hammasarjaviikset tai ehkä koko parran, vai onko minulla meikkiä naamalla, pitkät hiukset poninhännällä, puhunko minä sirkuttaen ja olenko minä enemmän keskivertoihmistä ystävällisempi ja sopuisampi vai olenko aggressiivisempi ja vähäsanaisempi. Nämä kaikki tulee vaan meidän sosiaalisista standardeista ja sen takia me puhutaan sosiaalisesta sukupuolesta, koska se, että mä oon mies, vaikuttaa siihen, miten mä koen itteni kontekstissa kaikki muut miehet, mitä minäkin olen. Mä peilaan mun omaa miehuutta muihin miehiin, koska meillä on tämä tietty käsitys siitä, mitä on olla mies. Me voidaan poiketa siitä, ja sen takia ainoa tapa, joka on oikeasti järkevä ja paikkansa pitävä tapa määritellä sukupuoli, on kysyä, että mitä sukupuolta sinä olet. Koska sä et pysty biologista sukupuolta määrittelemään, semmoisella tavalla, että nämä yksittäiset, kuten kromosomit tai hedelmällisyys, kuukautiskierto tai estrogeenimäärät, sä et pysty niillä, tai vaikka pillulla ja kullilla tai tisseillä, sä et pysty niillä perustelemaan sitä, että miten on helppo määritellä yksityiskohtaisesti mies tai nainen, koska jokainen näistä on semmoinen, jossa voi olla poikkeavuus. Jokaisessa näissä voi olla jotain semmoista, mikä ei pidä paikkansa. Kaikki naiset ei voi saada lapsia. Kaikilla naisilla ei ole kuukautisia. Kaikilla naisilla ei ole edes vulvaa ja vaginaa.
Kaikille naisille on tissejä, kaikille miehille ei ole kullia, kaikille miehille ei ole korkeata testosteronitasoa, kaikille miehille ei kasva parta, kaikki miehet ei ole pitkiä lihaksikkaita. Sä et pysty näillä perustelemaan sitä, että minkä takia biologinen sukupuoli on se paras tapa määritellä, koska kaikki nämä on erehtyväisiä tapoja. Kaikki nämä on erehtyväisiä tapoja. Mutta jos sä kysyt, mikä on sun sukupuoli, sä saat sen vastauksen, joka pitää paikkansa joka kerta. Joka kerta. Sitten voi ajatella, että okei, onpa hepponen tapa, mutta niin kuin se on totta. Sukupuoli on meillä pitkälti sosiaalinen käsite. Niin kuin me voidaan miettiä sitä, että mitä on, mikä biologinen sukupuoli on. Totta kai me voidaan miettiä sitä. Kysymys enemmänkin kuuluu, että onko sillä mitään merkitystä. Jos joku haluaa olla nainen niin paljon, vaikka se on syntynyt biologisesti mieheksi, että se on valmis, että se on valmis ottamaan naisen roolin yhteiskunnassa vastaan. Minkä takia meidän pitäisi sanoa, no et sä ole oikea nainen? Miksi me sanottaisiin niin? Miksi me sanottaisiin syyrialaiselle, että no et sä voi olla suomalainen, jos sä oot valmis asumaan Suomessa ja olemaan Suomessa suomalainen? Niin kuin määritelmien hienous on se, että niitä on paljon ja määrittelyn vahvuuden määrittää nimenomaan se, miten vakaasti sä pystyt perustelemaan määritelmän. Se, mitä Jerry yrittää perustella, on se, että minkä takia biologinen sukupuoli on paras kuvaus sukupuolelle. Se ei ole. Se ei ole. Aina tapahtuu virheitä. Mutta jos sä kysyt joltain ja se vastaa, niin se on paikkansa pitävää, koska se on sen ihmisen oma subjektiivinen kokemus. Se voi poiketa aivan täysin siitä, mikä on meidän sosiaalinen normi, mutta se on ihan ok. Saadaan silti tietää, mitä mieltä se ihminen itse on omasta sukupuolesta, ja sen pitäisi riittää. Se ei vaikuta kehenkään muuhun millään tapaa. Keep it real. Biologialla sukupuolen perusteleminen ei ole kiveen hakattua. Mutta sosiaalisen sukupuolen perusteella se on kiveen hakattu. Määritelmä on niin sanotusti aika semmoinen no. Eikö tämä tarkoita sitä, että mies voi olla aika monenlainen? Vastaus on kyllä. Mies voi olla vaikka mimmonen. Se on ihan totta. Mutta niin kuin se ei minun miehuutta nollaa, että jollain miehellä on siloposket ja vagina. Mä oon silti edelleen ihan yhtä mies. Niin kuin se ei vaikuta minuun eikä kehenkään muuhun, joten sen takia Jerry voisi tulla juttelemaan minun kanssa, koska minä olen se ihminen, joka osaa puhua tästä aiheesta. Tällaisilla hyvää tarkoittavilla paveleilla on ikävä kyllä vähän se dilemma, että ne yrittää olla kilttejä, kun ne puhuu tämmöistä asiasta, mikä on niin sanotusti tulenarka. Niin kuin mä väitän, että se on iso tekijä täällä tämän varovaisuuden taustalla. Että ei viitti sanoa mitään kovin absoluuttista, ihan vaan sen takia, koska se ei ole itselleen kotoisa aihe. Mut. Määritellään. Silläkään ei ole mitään merkitystä sillä, että sillä on silti se määritelmä. Sillä ei ole mitään merkitystä, mistä se on tullut, kuka sen on tehnyt, vaan se määritelmä on ollut. Ei, Jerry, sillä on aika paljon merkitystä. Esimerkiksi natseilla oli semmoinen määritelmä juutalaisille, että ne on kansanpettureita. Sillä on aika paljon merkitystä, että otetaanko me määritelmä mieluummin vastaan Natsi-Saksan valtaa pitäviltä, vai otetaanko me vastaus niiltä, jotka on niiden kanssa vähän eri mieltä. Otetaanko me määritelmä Jumalasta, joltain, joka uskoo Jumalaan, vai joltain semmoiselta, joka ei usko Jumalaan. Sillä on aika paljon merkitystä. Otetaanko me määritelmä naisesta, joltain semmoiselta, joka on fucking kristitty nuthead. Vai otetaanko me joltain, joka on tämmöinen lepsu vegaani? Sillä on aika paljon merkitystä. Itse joskus väittelin, että nainen on se, millä on kohtuun, mutta sitten tuli vastaan kohdunsiirto, naiset voivat syntyä jopa ilman sitä, eli en voi noin enää sanoa. Joo. Ei se ole pätevä tapa määritellä sitä, mikä on nainen. Niin kuin et biologialla sä et pysty perustelemaan ikinä loppuun asti sitä, että kaikilla naisilla on joku tämä ominaisuus, mitä ei ole yhdelläkään miehellä. Sä et pysty biologialla perustella sitä. Ja niin kuin se ei tarkoita, että biologialla ei ole mitään merkitystä. Totta kai sillä on merkitys.
Mutta niin tosiasia on, että kun me puhutaan sukupuolesta, se on ennen kaikkea sosiaalinen käsite. Sen takia me puhutaan miehestä ja naisesta, eikä uroksesta ja naaraasta. Me ymmärretään, mitä uros ja naaras tarkoittaa. Se on suora viittaus biologiseen sukupuoleen. Ja biologinen sukupuoli on joka ainoalla eläinlajilla, ellei puhuta jostain vitun, en mä tiedä, joku kaskas, en mä tiedä, onko sillä, varmaan on. Mutta niin kuin me voitaisiin sanoa miehestä ja naisesta vaan uros ja naaras, jos se tarkoittaa samaa asiaa kuin mies ja nainen. Mutta kun se ei tarkoita. Sen takia meillä on käsitteet miehelle ja naiselle, eikä pelkästään urokselle ja naaraalle. Niin, mutta jos sanot, että naisellisuus on, sanot, että naisen piirteitä kuvaavia. Mitä? Sanot se vielä tiivistetysti, mikä se olikaan? Naisellisuus on sana, joka kuvaa naisen piirteitä. Okei, mitä ne on ne piirteet? Tämä on niin sanotusti kehäpäätelmä. Naisellisuus on sitä, että on niin kuin nainen. Tämä on niin sanottu kehäpäätelmä. Tästä yleensä syytetään niitä, jotka puolustaa transoikeuksia ja sukupuolen moninaisuutta. Kuten huomataan, nyt tällainen lihaa syövä miehiä, naisia, ei mitään muuta. Ja mä syyllistyy itse kehäpäätelmään. Vaikka niin kuin tässä kehäpäätelmässä ei ole mitään järkeä. Tämä vaan tarkoittaa sitä, että sä et oikeasti osaa määritellä naista ja naiseutta, mikä on aika huolestuttavaa kolmekymppiseltä mieheltä. Yhteiskunnassa, missä oikeasti laitetaan aika paljon painoarvoa keskustelutaidoille, kielelle. Naisen käytöstapoja, naista. Se on adjektiivi. Pillu on tosi naisellinen kuin naisen ominaisuudet, niin kuin sitä tämä käytännössä tarkoittaa. Että Jerryn mielestä naisellinen on pillullinen. Mitä jos mikä on... niin kuin Keep It Real tekee Jerryn, sit työstä mitä Jerry tekee maskuliinisuuden parissa? Tekee oikeasti niin kuin tosi pelleilyä. Jerryn kuvaus siis miehekkäästä miehestä, eli maskuliinisesta miehestä on, että se on kullikas. Paitsi että Jerry ei käytä niin rumi sanoi. Pippelikäs on Jerryn kuvaus siitä, mitä on maskuliininen. Se on hyvä tietää, että me nyt on oppinut, mikä on Jerryn määritelmä myös maskuliinisuuden. Se on pippelikäs. Ei oikeastaan mitään muuta. Karvakas. Mutta hyvä, hei. Onko sulla ihan vielä vai tota... Mitä ei se, tää, mun mielestä nyt on käyty niin monta kertaa kaikki. Mä voisin taas kysyä sulta, mikä on nainen. Sulla ei ole siihen mitään vastausta. Me on. Kierrättäisiin kehä, ei sitten mitään hyötyä. Niin kuin, tässä huomaa, niin kuin Jerryn pointti ei ole mitään muuta kuin kysyä, mikä on nainen, ja niin kuin saada lopussa sanottua, että sulla ei ole määritelmä sille, että mikä on nainen. Niin kuin, tämä on niin sanotusti pelkurin väittelytaktiikka. Että niin kuin koko väittely perustuu siihen, että Jerry voi lopussa sanoa, että sulla ei ole määritelmää. On kyllä määritelmä naisia, mutta sä et voi sanoa sitä. Ja sä tiedät hyvin, miksi sä et voi sanoa sitä. Mut mä oon ollut aika rehellinen. Että mä sanon, että... Mä oon hirveän rehellinen, kun sä sanot, että sulla ei ole naisille määritelmää. Vaikka sä käytät sitä koko ajan, mutta kaikki katsojat tietää todennäköisesti, että sulla on naisille määritelmä. Sä et vaan sano sitä. Ja se on ihan fine. Jerry on Pavel on sanonut sen jo. Ja niin kuin, tää on oikeasti sitä, että Jerry gaslightaa katsojaa. Tää ei ole mitään muuta kuin, että se gaslightaa katsojia. Koska Jerry näkee, että siellä on 2SV hänen chatissa. Niin se nyt vaan gaslightaa katsojia ajattelemaan, että se selviytyy tästä vikasta puolituntisesta hyvin, jotain mitä se ei ole tehnyt. Niin kuin tää alkupuolisko, mä en käsitä, että miten Pavelil meni, niin kuin miten Pavel oli näin. Niin kuin Pavelilla oli kaikki välineet tähän väittelyyn, mutta niin kuin Pavel ryhdistäytyi vastaan viimeisen puolen tunnin aikana. Tämä on jälleen kerran sitä, että Jerry valehtelee. Tämä on valehtelua, mitä Jerry nyt tekee. Se, että mä oon aikaisemmin sanonut, että Jerryn tapa keskustella on valheellinen, mutta tämä on vaan valehtelu. Esittää, että Pavel tietää kyllä, että sen pitäisi sanoa, että biologinen nainen. Tämä on valehtelua. Tämä ei ole enää mitään muuta. Pavelilla on määritelmä sukupuolelle, joka on sukupuoli-identiteetin menevä. Se on Pavelin määritelmä. Se on tullut kaikille hyvin selväksi. Jerry valehtelee, kun se sanoo, että Pavel... Jerry valehtelee, että Pavel valehtelee, mikä on... Sanoisin, että se on aika epäystävällistä. Mutta eipä tämä ensimmäinen kerta, kun Jerry valehtelee jostain väittelijäkumppanista, kuten ehkä saatamme muistata. Muistaa. Tänään puhuminen on vaikeaa. Tajuuks Jerry myöskään, että kromosomista genitaalista ristipuhuminen ei toimi, koska voi olla esimerkiksi XY-kromosomit ja se naisen ulkoiset sukuelimet. Kyllä se tietää sen, se ei vaan välitä. Se ei vaan välitä, jäbä griftaa, se tietää, että tämä ei riitä. Se tietää, että tämä ei ole pätevä perustelu, määrittely, anteeksi. Kyllä se tietää se. Luuletteko te, että ihminen, joka on puhunut tästä mitä? Useimman vuoden jo tässä kohtaa.
Luuletteko te, että se ei muka tiedä? Kyllä se tietää. Se ei vaan välitä. Se on fundamentalisti. Ei se välitä. Ei sitä kiinnosta. Se haluu 2V-kommentteja, tykkäyksiä, seuraajia. Ei se välitä. Mutta sillä merkitys, säkin itse puhuit, että nainen olisi kattotermi, mutta kattotermikin pitää määritellä. Joo, se on määritelty. Nainen on kattotermi, ja naisen määritelmä on se, että joku kokee olevansa nainen. Joku täyttää naisen standardit ja hyväksyy ne yhteiskunnan vinkkelistä. Se on naisen määritelmä. Se on se, mitä on kaikista fiksuinta käyttää sosiaalisessa yhteiskunnassa. Se sulkee alleen kaikki määritelmät naisesta. Koivu on vaan puulaji. Se on kattotermi koivuille. On erilaisia koivuja. Vähän niin kuin erilaisia naisia. Ruskeatukkaisia naisia, kaljuinaisia, vähän niin kuin minä. Sinisilmäisiä naisia, vähän niin kuin minä. Sinisilmäinen nainen, niin kuin minä. Vähähampaisia naisia, pitun kurttusia naisia, nuoria naisia, transnaisia. Se on totta. Sinne sopii vaikka ja mitä. Riippakoivu, hieskoivu, rauduskoivu. Sinne sopii vaikka ja mitä. Enemmän kuin keksitte. Jos Jerry esittää niin kuin Estero olisi tässä jotenkin niin kuin menettänyt järkensä tai jotain. Estero vaan silleen niin kuin jäbä, jos sä et ymmärrä mun määritelmää. Niin kuin Jerryn koko pointti on se, että se ei voi ymmärtää sitä, se ei saa ymmärtää sitä. Koska muuten sen täytyisi myöntää, että Ester puhuu asiaa. Niin kuin mä oon aivan tässä tietoinen siitä, että jos Jerry uskaltautuu tulla juttelemaan mun kanssa, se ei tule hyväksyä mun määritelmää. Mun ainoa tehtävä on siis vaan osoittaa se, että Jerry ei ole rehellinen keskustelija. Niin kuin mulla on konteksti aivan täysin hallussa. Mä tiedän, mitä Jerry hakee. Se tulee tänne ja sanoo, että Olli, sun määritelmä on validi. Mä tiedän se aivan täysin. Mun pointti on vaan osoittaa, että Jerry on vähän griftin alaisuudessa. Mulla on konteksti aivan täysin hallussa. Mä en yritä esittää, että tää on oikea keskustelu, jos Jerry tulee tänne juttelemaan. Jerry ei ole rehellinen. Mulla ei ole tarvetta olla rehellinen myöskään. Silloin se on vaan retorinen paini, ja se on jotain, missä Jerry tietää, että se ei minulle pärjää. Sen takia mun on vaikea uskoa, että se tulisi, mutta jälleen kerran. Voi olla, että jos mä sanon tarpeeksi montaa, Jerry, sä oot pelkuri, jos sä et tuu tänne. Niin voi olla, että se on silleen vittu pakko mennä tai muuten. Mä en ole alfa, omega, sigma, male. Joo. Nainen ja mies on biologisia sanoja, me käytän kielessä. Eikä ole. Ei ole pelkästään biologisia sanoja, on. Vaan ne ovat mitä myös... Mitä te yritätte on se, että te... pistäisitte saman sanan alle jonkun uuden, mitä te ette itsekään pysty oikein määrittelemään, että mikä on nainen. Kaikki muut käy... Tässä kohta Jerry pitäisi kysyä, Jerry, mitä tarkoittaa gender? Niin sit se on silleen, miksi sä yhtäkkiä vaihdat kieltä? Ja sit mä sanoisin Jerrylle, että hei Jerry, onko sillä mitään väliä, mitä kieltä mä käytän, jos määritelmä on olemassa sanalle joka tapauksessa? Miksi kierrät vastaamasta kysymykseen Jerry? Jerry tykkää esittää, että se välittää määritelmistä, välittää viestinnästä. Tosiasia on se, että Jerry on aivan äärimmäisen köyhä viestiä. Se valittaa siitä, että minut ymmärrettiin väärin, te haluatte vaan ymmärtää väärin, jos jääpä sanoo jotain vitun tyhmää. Ja niin kuin sitten kun halutaan puhua siitä, miten kieli kehittyy, no ei, määritelmät voi kehittyä. Paitsi jos puhutaan siitä, mikä on, paitsi kun tulee uusi koivulajike. Niin sitten meillä on uusi lehtikoivu. Joo, no kulttuurithan ensinnäkin muuttuu, mutta ihan vaan kyllä. Silleen, että Jerry, jos nainen ja kieli mies myös. On biologista... Esimerkiksi pari vuotta sitten, 1,5 vuotta sitten tuli Suomen sanakirjaan tuli uusi määritelmä, Suomen mikä ikinä, joka pitää ajantasalla meidän sanastoa, tuli uusi sana, kuin kääriän vihreä. Vaikka me ollaan kaikki nähty se vihreä joskus, ne jotka ei ole värisokeita, on nähnyt kyllä se vihreän ennenkin ja sanonut, että toihan on limen vihreä. Mutta sille tuli uusi nimitys, kääriän vihreä. Nyt me voidaan sanoa vihreätä, joka on alun perin ollut limen vihreä, me voidaan sanoa, että se on myös kääriän vihreä. Ihan virallinen sana suomen kielessä. Niin se kieli vaan kehittyy. Mutta se ei silti poista niin kuin realiteettia, että nainen on nainen ja mies on mies. Eli jos mä otan kukon ja kanan, laitan kanan laatikkoon, pistän sen piiloon sinne ja sanon, että siellä on kukko. Ja luulen, niin se ei tee siitä todellista. Joo, eli jos... Paitsi jos me katsotaan sitä ja me ajatellaan, että okei, se on kukko. Niin kuin, sillähän ei ole mitään väliä, onko se kukko vai kana. Jos me katsotaan sitä ja ajatellaan, että okei, se on kukko, niin meidän käsitys on, että se on kukko. Se on puhtaasti määrittelykysymys, se ei ole mitään muuta. Niin kuin, vähän niin kuin tiedättekö te,
ku homomies menee hengaamaan tyttöporukkaa. Ja sitten tytöt on silleen, että täällä me ollaan tyttöjen kanssa. Sä oot Martti on kyllä ihan yksi meistä tytöistä. Niin kuin me tiedetään, että Martti on poika. Mutta niin kuin se suhtaudutaan niin kuin se olisi yksi tytöistä. Tämä on niin kuin 100% vaan sitä, että meidän sukupuolikäsitys on sosiaalinen. Vaikka hän olisi maailman paras maskeraaja ja mä erehtyisin, niin se ei poista todellisuutta. Mitä todellisuutta? Mitä todellisuutta? Meillä on yksi todellisuus. Taas se hokee tätä vitun kiihkouskuvaa. Musta tuntuu, että me eletään kyllä eri todellisuudessa sun kanssa. Joo, sama mieltä. Joo, eli ehkä meillä ei sit ole vaan yhtä todellisuutta. On, meillä on silti yksi todellisuus. Esimerkiksi se, että me puhutaan tässä. Okei. Okay. No sä elät väärässä todellisuudessa, mä päätin sen nyt. Sori, varasin jo, et voi ottaa. Sori. Sä istut siellä ja mä istun tässä, se on todellista. Mulla on musta paita, se on todellista. Onko se todellista? Määrittele mulle musta. Mikä on musta, Jerry? Niin kuin sä et voi olla silleen, se on todellista, että mulla on musta paita. Värit, jotka on 100% sosiaalisia konstrukteja. Se ei ole ihme, että se ei tule juttelemaan munkaan. Olli, miten elät itsesi kanssa, kun et näe formulaa? Mä pelaan Simsia tosi paljon. Mies on mies, nainen on nainen. Se on todellista. Ei oo. Ei mulla on rakemman leikkauksia ja hoitoja, mutta se ei poista todellisuutta. Ja mikä tässä on ongelma? Miksi mulla on ongelma tämän kanssa? 2015 esimerkiksi tullut laki, että mä en saa käyttää naisesta, joka on muuttanut itsensä miehen näköiseksi. Mä en saa käyttää väärä sukupuolisanaa hänestä. Se voi olla rangaistu. Tullut laki. 2015 laki. Their dead name. Kuten täällä sanotaan lukuun ottamatta. Yksityis- ja perhe-elämää ja uskonnon harjoitusta. Jerry valehtelee. Tämä koskettaa lähtökohtaisesti kunnan toimintaa ja asiakaspalvelua. Sä et voi sanoa, että hei, vitun transu, sä et tuu mulle asiakkaaksi. Sä et voi tehdä niin. Mutta sä voit sanoa, vitun transu, sä et tuu mun kotiin. Jerry valehtelee. Jerry, miksi sä valehtelet? Jerry, miksi sä valehtelet? Pitäisikö sun Jerry tulla juttelemaan mun kanssa? Niin mä pääsisin kysymään sulta, että miksi sä valehtelet Jerry Lifts? Mä haluaisin tietää. Se on vaan harhaanjohtavaa tietoa. Ei, tää oli valehtelua. Tää mitä Jerry sanoi oli vale. Ei ollut harhaanjohtavaa, tää oli valehtelua. En voi deadnameata transsukupuolista, on se mitä Jerry sanoo. Se ei pidä paikkaansa. Kunnan asiakaspalvelijana sä et voi tehdä sitä asiakkaalle. Mutta Jerry voi tehdä sen. Jerry valehtelee. Tämä ei ole harhaanjohtamista, tämä on valehtelua. Sanoisin, että hän on nainen. Eli mä loukkaisin ehkä mahdollisesti hänen tunteitaan, mikä ei pitäisi olla laitonta tässä tapauksessa, koska mä puhun faktan. Et sä puhu faktan. Riippuu millä tavalla, en mä rupea toivottamaan. Mutta se, että se on rangaistavaa, että mä sanon biologisen faktan. Mitä jos lääkäri sanoo sen? Miten tämä liittyy lääkäriin millään tapaa? Kunnan lääkäri ei saa sanoa, mä en hoida sua vitun transu. Se on mitä ne ei saa tehdä. Mutta ne saa todeta, hei sinä, nainen, sinun biologiseen miehuuteen liittyy asia, joka meidän täytyy hoitaa, eli tämä syfilis tuossa terskan päässä. Jos se kieltäytyisi hoitamasta sitä sen sukupuoli-identiteetin takia, niin sitä se ei saisi tehdä. Se on laitonta tämän uuden lain mukaan. Sitä se ei saa tehdä. Mutta se saa kyllä todeta, että sulla on kulli tossa ja se on biologisen miehen merkki. Jerry, miksi sä valehtelet? Minkä? Että nainen on nainen. Niin, nainen on nainen. Mikä on nainen? Nainen on nainen. Onko toi oikeasti parasta, mitä sulla antaa? Onko se parasta, mitä sulla antaa valehdella ja sit sanoo, en mä tuu Olli juttelee sun kanssa, en minä hyödy siitä mitään. Se on totta, sä et hyötyis siitä mitään, se on kyllä aivan täysin totta.
Kyllä, mutta se ei tee silti siitä totta, jos mä olisin vaikka nainen. Mä voisin olla täysin vakuuttunut. Mä voin nytkin olla täysin vakuuttunut. Koska... No oikeastaan tästä ei pääse mikään muuhun johtopäätökseen, kun Jerry ei ole varma siitä, että onko se mies. Niin kuin mä sanoin sen aikaisemmin läpällä. Mutta niin kuin tässä nyt vaan alleviivataan sitä, että Jerry ei ole sen miehuudesta vai varma. Mikä niin kuin selittää mulle hirveän paljon sitä, minkä takia se täytyy poseerata niin paljon miehuuden puolesta. On muitakin johtolankoja siihen, kumpi mä oon. Niin... Johtolankoja. Silti joku te tarvitte johtolankoja siihen, että tiedätte, mitä sukupuolta te olette. Te ette vaan voi olla silleen, mä oon mies, mä oon nainen. Te olette silleen, mä tarvin johtolankoja, että mä voin selvittää, onko mä mies vai nainen. Aivan käsittämätöntä. Esimerkiksi mulla on aika paljon kainalokarvoja. Naisille ei yleensä oo, onkohan mä nainen. Jos mä ajan ne pois, niin ehkä mä silloin oon nainen. Mä oon aika pitkä, mulla on aika leveät hartiat, mulla on kyllä mulla on tissit, mut mun hartiat on myös aika leveät. Onkohan mä sitten kuitenkin mies, mä en oo ihan varma. Kun me kaikki tiedetään, että se ei ole näin vaikeet. Me kaikki tiedetään, että se on 100%, se, että me tiedetään, mitä me ollaan. Ja se on meille, se on kysymys siitä, miten me koetaan itsemme. Mun ei tarvi nähdä peilistä mun kulli, mun ei tarvi katsoa alaspäin olla silleen, no siinähän se roikkuu, siinähän se heiluu. Mun ei tarvi tuntea mun kiveksissä tuulen virettä, että mä muistan, että mä oon mies. Mä en tarvi johtolankoja siihen. Tietyt kromosomit ja vagina, toi se mitä sä oot, että mä sanon, mutta mä en tuu sanoa sulle tolleen, koska se asia ei ole ihan noin yksinkertainen. Ei se odota, niin kuin Esterkin on käsittänyt väärin kontekstin. Ei Jerry odota, että sä sanot noin. Jerry odottaa just, että sä sanot sitä, mitä sä sanot. Että sä voi lopussa sanoa, että sä et selittänyt mulle, mikä on nainen. Sä et tiedä, mikä on nainen. Se on ainoa, mitä se tekee. Ei se tee mitään muuta. Edes biologisesti. Ole hyvä, Jerry. No niin. Sä yritit äsken kysyä, että minkä näköinen on nainen. Mistä mä voin tietää. Riippuu naisesta hyvin paljon. Sama kuin... Määrittää mun neljä. Sun neljä. Neljä. Mikä on neljä? Neliskulmainen geometrinen muoto. Vai tarkoitatko sitä, että mikä on minun käsitys siitä, mikä on neljä? Mun mielestä neljä on viittavalle kaikki, joka näyttää vähänkin neljöltä. Esimerkiksi mä voisin sanoa, että tämä pohja on melkein niin kuin neljä. Mä voisin sanoa, että tämä on neljä. Tämä tässä niin kuin kahtia jaettu neljä, tämä mitä me katsotaan, vaikka en mä ole ihan varma, onko se oikeasti täydellinen neljä. Tässä tullaan siihen eroon, että neljä on geometrinen ja se on mitattavissa, se on matematiikkaa. Neljä on geometrinen asia, jossa on kaikissa kulmissa sama suuruus asteikko ja samanpituiset nämä levyt. Mä nyt en osaa sanoa niitä suoria termejä, koska mä en ole koskaan ollut hyvä matikassa. Mutta neljä on oikeastaan aika todella helposti määriteltävissä, koska neljä on aina samanlainen jokaisesta tilanteesta riippumatta. Muuten se ei ole neljä millään tapaa. Tai sanotaan vielä paremmin kuutio. Mikä on kuutio? No kuutioita on itse asiassa monia erilaisia. Ne voidaan jakaa sitten taas moneen eri kuutioon. Kuusi kulmaa? Onko kuutiossa kuusi kulmaa vai kuusi sivua? Eikö kuutiossa ole kuusi sivua? Joo, kuutiossa on kuusi sivua. Kuusi sivuinen geometrinen palikka, jonka kaiket ei tarvitse olla edes neljöistä tehty. Sehän voi olla suorakulmista tehty. It is what it is. Niin toi ei ole yksinkertainen. Reilisesti sanottuna mä en muista, mikä on kuutio näiden määritelmien mukaan. Eli... Kuutio on vähän niin kuin se voi olla vaikka arpakuution muoto, niin se on nelikulmainen, kolmiulotteinen neliö käytännössä. Missä on sitten sivuja sen verran, että se on kuutio. Ootko samaa mieltä? Kuutio voi olla myös mittaisin vedelle. Niin, ja niin kuin jälleen kerran tässä nyt tullaan siihen, niin kuin onko arpakuutio kuutio? Onko se täydellinen geometrinen kuutio? Onko siinä kulmia? Esimerkiksi me halutaan ajatella, että kuutiossa olisi kulmia. Mutta eihän arpakuutiossa ole tarkkoja kulmia myöskään. Niin kuin, eihän, niin kuin, tässä me nyt tullaan siihen, mikä on arpakuutio. Me voidaan ajatella, että arpakuutio on noppa, mutta nopankaan ei tarvitse olla kuusi sivunen. On olemassa myös arpakuutioita, eli noppia, joissa on enemmän sivuja kuin kuusi. Larppaajat tietää. niin kuin, tässä nyt tullaan siihen, että mikä on sitten se meidän sosiaalinen käsite. Jos se toimii niin kuin arpakuutio, niin me ajatellaan, että se on arpakuutio. Ja arpakuutio on saanut nimensä kuudesta sivusta. En koskaan mä muista, mikä on kuutio. Niin, varmaan on sitten, en tiedä.
Jerrylle pitää eritellä se sosiaalinen biologinen käsite joka kerta, että oppisi tajumaan. Ei. Se on virhe. Jerry tietää sen eron jo. Ei pitäisi kuluttaa aikaa siihen, että selittää Jerrylle itsestään selviä asioita. Se tietää kyllä, se ei välitä. Niin kuin se on just se virhe, minkä Isteria ja Pavel tekee. Ne puhuu Jerrylle niin kuin Jerry ei ymmärtäisi. Se on virhe. Kyllä se ymmärtää, se ei välitä. Joo, mutta jos ei se ole aina kuutio, jos siitä puuttuu vaikka yksi kulma. Juuri näin. Sitten se ei ole aina kuutio. Jep, eli mitä se sitten on? Se on joku muu, mutta voiko kuutiosta tulla ympyrä? Onko se sitten mutaatio? Voiko kuutiosta tulla ympyrä? Totta kai voi, jos se hiotaan ympyrän muotoiseksi. Totta kai siitä voi tulla ympyrä. Eihän se ole kuutiona siinä kohtaa, kun se on hiottu ympyräksi. Se riippuu. Se voi joku ihan, koska muotoja on, ja geometrisiä muotoja on paljon ja objekteja. Osaatko sä nimetä ne kaikki? En tietenkään. Mikä mun pointti on, että yhdestä asiasta ei voi tulla toista. Se ei ole, vaikka niitä voi olla erilaisia. Yhdestä tuosta ei voi tulla toista. Ei. Jos sä hiot kuution ympyräksi, niin kuin palloksi, niin sitten tulee pallo. Jos mä muutan kuutiota merkittävällä tavalla, niin se ei ole enää kuutio, vaan se on sen jälkeen jotain muuta. Tässä tapauksessa kuutiosta tulisi pallo. Kokoisia, erinäköisiä, eri värisiä, hajuisia, mutta se on silti se, mitä se on. Mutta ei ole merkittäviä asioita. Tai toi ei, nyt Ester on aivan täysin väärä suunta. Nyt pitäisi sanoa, että eli ootko sitä mieltä, että jos mä hinkkaan kuutiosta kulmat pois niin pitkään, että siitä tulee pallo, niin onko se sun mielestä edelleen kuutio siinä kohtaa? Se on se, mitä tässä kohtaa pitäisi sanoa. Ja sen jälkeen sanoo, että niin kuin, jos me mennään tämän logiikan mukaan, niin kuin meidän varmaan täytyy mennä, ethän sä haluaa geometrisen muodon olemassaoloa kieltää. Sitten jos seuraamme tätä logiikkaa, niin yhtäkkiä huomataan, että jos naista muutetaan tarpeeksi paljon, niin sitten tulee mies. Tämä on argumentti, minkä Jerry antaa ymmärtämättä, että mitä sen argumentti tarkoittaa. Tällä argumentilla pystyy perustelemaan jälleen kerran transsukupuolisuuden. Jos sä muutat miestä tarpeeksi paljon, niin se ei ole enää mies, vaan sit se on nainen. Ja se olisi nimenomaan biologinen argumentti. Minä en usko biologisiin argumentteihin. Mä uskon itsemäärittelyyn. Mutta niinku tää nimenomaan olisi biologinen määritelmä. Jotain, mihin Jerry ei olisi halunnut päältä. Se ei ole ihme, että Jerry ei tule juttelemaan mun kanssa. Mä oon sanonut sen muutaman kerran, mä tuun sanoa sen vielä aika monta kertaa. Se ei ole ihme, että se ei tule juttelemaan munkaan. Kyllä. Niin, eli koska mä annan sulle jonkun tämmöisen niin kuin genitaalialueellisen asian, niin se riittää sulle, mutta sulle ei riitä sosiaaliset asiat määrittämässä. Ei. Sä voit sanoa vaikka, että nainen on semmoinen, millä on pitkät hiukset. Se ei tarvitse liittyä genitaaleihin millään tavalla. Sitten mä olisin, okay, hyvä. Eihän nainen ole sellainen, jolla on pitkät hiukset. No millainen nainen sitä? Toi on ihan sama asia, että mä sanoisin, että mies on sellainen, jolla on pitkät hiukset. No pitäisikö Jerry sun nähdä vaivaa nyt se, että se kertoisi, millainen se nainen on? Okei, mä teen nyt jotain. Mä piirrän teille kuvan. Olli, älä piirrä taas meille kuvaa. Mä vihaan sun kuvia, etkä vihaa. Kaikki tykkää mun piirustuksista. Okei, mä piirrän nyt tämmöisen kuvan teille. Laitetaan taustasta silmään miellyttävämpi, eli musta. Sitten vähän tehdään zoom. Kattokaa noin. Kattokaa, se on nainen, ihan selvä nainen. Kyllä niin kuin vittu heti tunnistaisi kyllä. Okei. Mikä on nainen? Jerryllä on määritelmiä naiselle. Esimerkiksi kromosomit. Laitan vähän isommaksi, tekin näette. Tarviiko mun keksiä lisää määritelmiä naiselle? Onko teillä heittää tällaisia biologisia mittareita naiselle? Ei karvainen. Lähdetään nyt tästä liikkeelle. Tässä on Jerryn määritelmät. Okei. Määritelmiä, mitä Jerry käyttää ja Jerryn kaltaiset ihmiset. Sitten minun määritelmä. Minun määritelmä ja Esterin määritelmä, kaikkien muiden määritelmä. Laitaan liilalla, koska liila on bängeri väri. Taas pitää olla pieni kokemus omasta naiseudesta. Tämä on meidän määritelmä. Toi on Jerryn määritelmä ja tämä on meidän määritelmä. Okei. Ja nyt kun me lähdetään selvittämään, että mikä näistä pitää paikkansa? Mikä näistä on eniten validi esimerkki sille, että mikä on nainen? Okei, lähdetään käymään. Kromosomit. Naisella on ne tietyt kromosomit. Onko aina?
Ei silloin väli, se poikkeus. No mutta onko aina? Sä perustelet sillä naiseuden. Onko naisella aina kromosomit, samat kromosomit, XY tai XX? En muista kumpi oli kumminpäin. Ei, kaikilla ei ole samaa kromosomiyhdistelmää. Okei. No onko kaikilla naisilla pillu? No yleensä niillä on. Okei, no mut mitä jos joltain leikataan pillu vaikka pois? Tai laitetaan jotain tilalle. Täytetään pillu. No, se on poikkeus. Se on silti edelleen paikkansa pitävää. Okei, eli siinä kohtaa, kun se pillu on ummeltu umpeen, niin eikö se ole enää nainen? No on. Eli naisella on pillu. Joo, onko aina? Ei ole aina. Okei, eli naisella ei välttämättä ole edes sitä pillua. Ja joku voi kans syntyä ilman. Nainen voi saada lapsen. No voiko kaikki näistä saada lapsen? No yleensä voi. Okei, voiko menopaussin läpikäynyt nainen saada lapsen? No ei voi, mutta yleensä voi. Okei, voiko ennen murrosikää saada? No ei, mutta se on vielä tyttö. Okei, no voiko jokainen nainen saada jossain kohtaa elämäänsä lapsen? No yleensä voi, mutta aina ei voi. On sterilää naisia. Okei, eli ei pidä paikkaansa. Nainen ei välttämättä voi saada lasta. Naisella on kohtu. No onko aina? No ei oo, ei ehkä ihan aina, mut niin kuin yleensä on. Okei, no entäs syntyy ilman kohtua? No se on poikkeus. Entäs kohtu leikataan pois, vaikka kohtu syöpä tai jotain? No mut yleensä on. Mut ei oo aina. Okei, aina ei oo kohtu. Okei. Naiset on lyhyitä. Yleensä. Mut ei aina. Esimerkiksi Claudia on 184 pitkä. No okei. Naiset ei oo aina myöskään lyhyitä. Naiset ei ole lihaksikkaita, niin kuin miehet. Okei, mutta sitten taas toisaalta Claudia on lihaksikas ja kaikki miehetkään ei ole lihaksikkaita. Okei, eli kaikki naiset ei ole myöskään lihaksikkaita. Asia selvä. Naisilla on aina tissit. Okei, no ensinnäkin numero yksi miehilläkin on tissit. Lähdetään siitä liikkeelle. Niiden rakenne on vaan pikkusen eri hormonitasapainon takia. Mutta okei, naisilla on tissit. Entä osa leikkaa pois? Okei, no sitten naisilla on tissejä. Eli ne on edelleen naisia, vaikka niillä on tissejä. Ja jonkun tissit on silikonia. Kuka tahansa mies voi hankkia silarit. Eli miehelläkin voi olla tissit. Okei. Ei tissitkään ole semmoinen määrittely, jolla pystyy vakuuttamaan minut. Pitkät hiukset, no kaikilla naisilla on jo pitki hiuksi. Se on itsestään selvää meille. Sitä meidän tarvitsisi alkaa väitellä. Ei karvanen. No jumalauta, jotkut naiset on helvetin karvasia. Minä olen karvasesta suvusta. Minun siskot on karvasia. Ehkä ei ole yhtä karvasia kuin minä, mutta karvasempi kuin keskiverto Amisjonne. Yksikään näistä ei kestä kriittistä tarkastelua. Millään näillä ei pysty absoluuttisesti määrittelemään sitä, että kuka on nainen. Okei, no mennään sitten tänne Ollin puolelle. Kokemus omasta naiseudesta. Se kokee olevansa nainen. Onko se nainen? Voinko mä sanoa, että tämä ei pidä paikkaansa? Voinko mä kumota tätä millään tavalla? Jokaisella naisella kysyttäessä on kokemus siitä, että ne on naisia. Mikä tekee tästä ainoan pätevän määritelmän jokaiselle naiselle? Tämä on ainoa määritelmä, joka jokaisella naisella on yhteistä toistensa kanssa. Kaikilla naisilla on tämä kokemus. Kaikki naiset kokee olevansa naisia. Jos ei ole, jos ne ei koe olevansa naisia, sitten ne ei ole naisia. Tämä on ainoa, mikä kestää. Tämä tuntuu aina semmoiset, mutta se on niin tuommoinen liibalaaba huuhaa juttu, se on vaan kokemus. Joo, se on totta, se on vaan kokemus. Niin kuin mä ymmärrän, että mä olisin itse iloinen, jos mä pystyisin määrittelemään konkreettisemmalla tasolla. Kuten me huomataan kuitenkin, kromosomeilla ei pysty määrittelemään, genitaaleilla ei pysty määrittelemään, lapsen synnyttämisellä ei pysty määrittelemään, kohdulla ei pysty määrittelemään, pituudella ei pysty, lihaksikkuudella ei pysty, tisseillä ei pysty, lyhyillä hiuksilla ei pysty, karvasuudella ei pysty määrittelemään. Tämä on ainoa. Toi on väärä muoto. Tämä on ainoa, millä pystyy määrittelemään joka kerta naisen. Ja tämä on jotain, mikä on ainoastaan yhteistä jokaisella naisella. Kaikilla naisilla on tämä yhteinen ominaisuus. Kaikilla naisilla. Ja samaan aikaan tätä samaa kokemusta ei ole yhdelläkään miehellä. Me tullaan tässä lopputulokseen, missä voidaan ajatella, että tämä on hepponen tapa kuvata sitä, mitä sukupuoli on. Mutta se johtuu siitä, että sukupuoli on toista perässä sosiaalinen konstrukti.
meidän käsitys sukupuolesta perustuu siihen, mitä me koetaan. Me käyttäydytään sen mukaan, mitä me koetaan, mitä naiseus tarkoittaa. Sen takia naiset pukee päällensä hameen ja laittaa huulipunaa ja rajaa silmiään, kasvattaa pitkiä hiuksia ja ajelee niiden kainaloita, koska ne on sen hetken yhteiskunnallisia standardeja. Mutta sitten kun te lähettekin jonnekin vähän alkeellisempiin paikkoihin, yhtäkkiä huomataan, että me puhutaan edelleen sielläkin naisista, mutta siellä naiset ei välttämättä vaikka ajelekaan kainaloita tai käytä hametta. Jossain päin maailmaa naisen ei ole paheksuttava olla tissit paljana, koska tissejä ei olla seksuaalisoitu. Nämä konkreettiset kuvaukset sille, mikä on nainen, nämä ei kestä tarkastelua. Nämä ei ole jokaista naista yhdistäviä asioita. Näin ollen sillä ei pysty absoluuttisesti määrittämään naiseutta. Me voidaan olettaa, että valtaosalla naisista on nämä yhteiset ominaisuudet. Tai niin kuin ei välttämättä edes valtaosalla, mutta niin kuin isolla osalla. Naisista on todennäköisesti nämä ominaisuudet, mutta kaikille ei ole. Silti ne kokee kaikki olevansa naisia. Vaikka sille ei olisi kohtuuta, vaikka sille ei olisi tissejä. Silti kokee olevansa naisia. I rest my case. Tämän kun sisäistää, niin ymmärtää, että tämä ei ole kovin monimutkainen, tapa selittää sitä, mitä se naiseus on ja mitä se ei ole. Noin. Oppitunti päättyy. Jatketaan tarinaa. Hiukset, kellä vaan, jolla kasvaa hiukset. Tietyllä tavalla voi olla pitkät hiukset. Eihän toi mitenkään sukupuolisemmainen asia. Voi olla väärin, mutta se on silti määritelmä. Sä oot silloin määritellyt jotain. Nyt sä et ole määritellyt naista millään tavalla. Olen. Niin se on yhteistä sen takia jokaisella naisella, koska me ollaan etukäteen päätetty, että nainen määritellään kokemuksen perusteella. Toi on kehäpäätelmä. Se on totta, se on kehäpäätelmä. Se, että joku on kehäpäätelmä, ei tee siitä automaattisesti epäpätevää. Mutta okei, jos sä et tykkää kehäpäätelmistä, niin mä voin sanoa, että nainen on se, joka hyväksyy, että sitä kohdellaan naisena. Se hyväksyy sosiaalisen yhteiskunnan standardit ja normit ja elää niiden mukaan. Siinä on sulle määritelmä naisesta, joka ei ole kehäpäätelmä, joka allekirjoittaa aivan täysin saman asian. Et silleen, Jerry, kun sä puhut näistä asioista, niin musta tuntuu, että sä et kauhean usein muista sitä, että sä puhut ihan oikeista ihmisistä. Joo, ihan sama, pidätkö sä heistä, uskotko sä heihin, näetkö sä heitä samanarvoisina, niin sä ihan oikeasti puhut ihan oikeista ihmisistä. Meillä on nyt aikamoinen piikki, ja siis ei ole koskaan ollut näin paljon nuoria, jotka muuttavat sukupuoltaan. Ei ole mitään muuttavat sukupuoltaan, se on, että sä korjaat. Ymmärretään, että Jerry tekee tämän tarkoituksella. Jerry tarkoituksella käyttää halventavaa termistöä. Tämä on transfobiaa. Sukupuolen. Ja minkä takia? Sen takia, koska okay. sitä yritetään normalisoida, sitä joo, asiaa. Ei ole ikinä ollut näin paljon kuin nyt. Ei ikinä historiassa. Okei. Okay. Ja mistä se voi johtua? Mä uskon, että se on täysin ympäristöstä. Se on totta. Transsukupuolisuutta sallitaan laajemmin, joten transsukupuolisuus uskaltaa tulla kaapista olla, se on totta. Sama kävi 80-90-luvulla homojen kanssa, silti homot ei vallottanut maailmaa. Joo, niin mäkin uskon. Sitä odotellessa. Mä eläisin mieluummin maailmassa, missä homot ottanut valla. Koska esimerkiksi vaikka siellä toisen maailmansodan aikana, niin sä et saanut avoimesti olla edes homo, tai sut tapettiin. Okay. Oliko ne kaikki transsukupuoliset, jotka joutuivat olemaan siinä väärässä sukupuolessa silloin, niin ne vaan sitten oli vaan, vai? Mitä oli vittu sä kysyt? Oli siinä väärä sukupuolesta ja sitten he tappoivat itsensä. Ei me olla nähty mitään semmoista itsemurha-aaltoa silloin, ei minkään näköistä. Transsukupuolisi on sen verran vähän, että se on aika vaikea sanoa ottaa huomioon, että meidän kasari, ysäri, itsemurhaluvut on ollut tuplasti isommat kuin tänä päivänä. Meidän mahdoton sanoa, kuin iso osa niistä on ollut transsukupuolisia. Me vaan tiedetään, että pari 30 vuotta sitten ihmiset tappoi itseä paljon enemmän. Ei me olla nähty semmoista piikkiä, niin koska me ollaan tiedetty, että ne on transsukupuolisia vitun aasi. Se on totta, ei ollut sellaista, ei kukaan kirjoittanut artikkelia. Näin paljon transsukupuolisia tappoi itsensä tänä vuosikymmenen, koska me tiedetty, että ne on transsukupuolisia. Se oli kerran koko se pointti, herranen aika.
Tämä on täysin, plus tämä on hyvin länsimainen. Tarkoitan, että se on mikään itsemurha-aalto. Tämä on myös hyvin länsimainen ongelma, jos mennään tuonne. Ei se ole mikään länsimainen ongelma. Transsukupuoliset ollaan aina kaukoidässä tietyissä maissa, joita en muista ulkoa. Transsukupuolisuus ja sukupuoli-identiteetin vapaus on jotain, ja kolmas sukupuoli on jossain tietyissä kaukoidän maissa hyväksytty kautta historian. Ei tämä ole mikään länsimaalainen hulluus. Se on totta, tämä tapahtuu nyt länsimaissa. Se on totta. Ja se, kaiken tämän voi tutkia hyvin selvästi sillä, että et seuraa kulttuuritrendejä. Tietyistä asioista seuraa tiettyjä asioita, kuten esimerkiksi syrjinnän väheneminen ja hyväksynnän lisääntyminen tutkitusti, trendillisesti lisää itseilmaisun määrää. Esimerkiksi rappiotaidetta ollaan tehty paljon enemmän sen jälkeen, kun Natsi-Saksa kaatui. Koska sä et joutunut linnaan sen takia, sua ei telotettu sen takia. Sitten alettiin tähän vitusti rappiotaidetta, jotain mitä me kutsutaan tänä päivänä vaan taiteeksi. Se on totta, kun homot sai mennä naimisiin, niin yhtäkkiä meni vitusti homoja naimisiin. Se on ihan totta, että niin tapahtui. Hirveä piikki homojen avioitumisessa, se on ihan totta. Se oli mahdollista, niin sitten sitä alkoi tapahtua. Sä ehkä kysyt väärilt tyypeiltä sit vaan semmosia, kun sä saat semmosia vastauksia, jotka ei sulle kelpaa. Ei, mä en saa vastauksia, se on se mun ongelma. Mä arvostaa se, että mun pitää nyt oikeesti, mä oon saanut. Niin kuin itsestään selvää. Tää ei tehnyt mulla vaikeeta, kun me aloitettiin Pavelin ja Jerryn yhteislive. Tää on 100%, mitä mä sanoin, että mitä se tekee. Jo sen alussa se oli itsestään selvää. Ja niin kuin kyllä kantaa tänne loppuun. Jerry, miltä tuntuu olla näin, niin kuin näin läpinäkyvä? Ainoastaan sun pikkuseuraajat ehkä ei näe tätä. Ne ajattelee, että sä oot fiksu. Jauhotti taas yhden ylpeä vassarin. Mutta kun kaikki muut näkee, mitä tää on. Kyllä vastauksia, mä saan oikeinkin vastauksia. Anteeksi. Kysy Ollilta. Mielenkiintoista se olisi jo. Kysy Ollilta. Mä en tiedä, mistä mä kysyisin häneltä. On sillä edelleen TikTok. Kyllä se tässä liveskin taisi pyörähtää, mutta tekee YouTubeen jo pääasiassa sisältöä kyllä vaan. Jerry, sä oot ollut täällä 2 kertaa juttelemassa. Se ei ole sinulle mikään mahdottomuus. Me 3 seuraajaa, niin ei se pääse liveen. Niin se on vähän tulee. Se on kyllä totta. Tule siis tänne juttelemaan. Ei ole seka kerta. Se olisi 3. Joo. Kävin tänään ottaa kynnet, näin kyllä valmiit vielä. Sä voisit ehkä jopa ajatella, että okei, mulla on vähän paha mieli siitä, että mun seuraajat on massailmi antanut sun sisältöä niin paljon, että sun tili bännättiin. Sä voisit jopa ajatella, niin kuin silleen, ehkä minulla on velvollisuus. Etenkin jos niin kuin totuutta lähdetään metsästämään, niin minä olen aivan äärimmäisen korvaamaton keskustelukumppani. Okei, sitten vois korvata. Eri vois vaan jutella Vespan kanssa. Lokki Jane kanssalle. Toki mä en ole kuullut Lokki Jane niin kuin retoriikkaa tarpeeksi paljon, mutta niin kuin se on väittely, minkä mä ehdottomasti katsoisin suurella mielenkiinnolla. Joten Lokki Jane, laita Jerrylle viestiä.